Morjes. Eletään viikkoa ennen vappua, tuli vähän mökille. Laittelee venettä kesäkuntoon, mutta meni vähän pelkästään hionta hommia, ei pystynyt oikein mitään maalailemaan. Plus viittapukkaa ja vähän valkoista härmääkin on jopa maassa. Valkoista härmää maassa, niin meinaa sitä, että pitää saada vähän lämpöäkin tuonne tuvan sisäpuolelle. Niin käydään katsoa, minkälaisia ratkaisuja mä oon käyttänyt itse täällä meidän omalla mökillä. Siitä mennään tuvaovesta sisälle ja takaseinältä löytyy mystinen valkoinen laatikko. Toshiba Aurora Plussa. Tuuttaa sieltä mukavasti lämmintä ja viileitä tarpeen mukaan. Tuo on myös kesällä aika paljon mukavuutta meinaan, kun alkaa lämpötila huitelee jossain hurjemmissa lukemissa. Miten me jotain etäohjausta duunattu täällä, niin tämmönen arpasvollinen mystinen laatikko, missä on SIM-kortti sisällä. Ja laite SIM-kortti. Sieltä tietyn määrän tekstiviestejä, se on alle 10 € kuukaudessa, mitä se kustantaa. Ja se lähettelee käskyt sitten ikään kuin etäohjaamalla. Siinä on pari tuommoista ikään kuin ledisilmää, millä se sitten pistää käskyt sinne perille. Niin erittäin hyvä ratkaisu, jos mökki on silleen, että sulla ei mitään wifiä siellä on, niin suosittelen erittäin suuresti Ja siinä niin se lähettelee myös jotain varoituksia, eli jos lämpötila laskee liian alas, sähkökatkos. Voi olla, että siinä on vielä jotain muuta kuin näitä ainakin mä oon saanut siinä. Että kannattaa harkita, jos ei tosiaan wifiä mökille hankki. Mutta käydään katsoa tuo ulko-ovea, mitä siellä on. Ai että kukkii nätisti. Ja lumihärmää kumminkin maassa. Mutta on tää kyllä ihan hienoa, että ollaan tässä kohtaa menossa. Talvi oli semmonen aika sopivan makuinen ainakin meikäläisen mielestä. Mutta täällä on meidän ulkoyksikkö ja panin sen sokkeliin kiinni ja paljon värjennät kuuluu sisälle. Siinä nyt ei oikeastaan sen ihmeellisempää. Suojakoteleita ei ruvettu värkkää. Tähän ei tuiskulunta oikeastaan pääse tulemaan, mikä olisi ainut syy niin laittaa se. Että se on estetiikka tai tuiskulumi, mitä sille oikeastaan tekee. Ja tämmöisiä juttuja täällä, ja jos on tarpeita millekään lämpöpumppuhommeleille tai sähkötöille siinä, niin ei mitään muuta kuin ottakaa yhteyksiä. Palataan juttuihin ja ei mitään muuta kuin hyvää kesän alkua.